Appo testasimme nykystrategioista 15 yritysjohtajan kanssa. Oli yllättävänkin voimakas kokemus. Porukka oli etukäteen kiteyttänyt oman nykystrategian yhdelle sivulle ja sitä lähdimme haastamaan. Moni osallistui ekaa kertaa puhtaaseen online-workshoppiin. Yhteinen digitaulu toimi työskentelypintana, näimme toisemme videoruuduissa ja nappia painamalla jakannuimme pienryhmiin. Loppukommenteissaan porukka hämmästeli, kuinka paljon saimme aikaa vain 2 tunnissa ja emme edes tunteneet toisiamme. Muiden yritysjohtajien kommentit omalle strategialle oli antoisia. Muillakin oli samoja haasteita, ei ole yksin. Lähde mukaan seuraavaan sessioon tai lähetä kollega. Lupaan, että tämä strategian happotesti ja online-workshoppi avaa silmät. Voit tsekata osallistujien kokemuksia videolta alla olevan napin kautta ja sieltä voit ilmoittautua seuraavaan happotestiin. Tervetuloa!